No niin, tässä videossa katsotaan Ruotsin valtakuntaa Kustaa Vaasan kuninkuuden jälkeen ja siitä seuranneita valtataisteluita. Eli Kustaa Vaasa kuoli vuonna 1560 ja hänen vanhin poika Erik sitten peri kruunun tämän perimysjärjestyksen mukaan ja hänestä tuli sitten Ruotsin seuraava kuningas Erik 14. Toinen näistä pojista Juhana peri sitten Suomen alueen omaksi herttuakunnakseen ja Suomihan kuului tässä vaiheessa tosiaan osaksi Ruotsia. Ja tosiaankin kun tämä Kustaa Vaasa kuoli, niin se kuolema sitten aiheutti aika nopeasti sitten valtataistelun tästä kruunusta hänen poikiensa välillä. Niin katsotaanpa tarkemmin, että miten kaikki sitten oikein meni. Elikkä Kustaa Vaasan sukupuu tässä seuraavassa, hänellä oli 4 poikaa. Hänellä oli toki enemmänkin oli sitten lapsia, mutta he olivat sitten tyttäriä tai sitten poikia, jotka eivät olleet selvinneet sitten aikuisikään, vaan kuolleet hyvinkin nuorina tähän aikaan, niin kaikki syntyneet lapset eivät selvinneet aikuiseksi asti. Ja nämä 4 poikaa oli tosiaan Kaarle, Juhana, Erik ja Magnus tai Maunu suomenkieliseltä nimeltään. Jos ensin katsotaan tätä Magnusta, eli hänet todettiin aika nopeasti, että hänellä on jonkinlaista mielisairautta, eli hän ei ollut soveltuva kuninkaaksi. Ja sitten tosiaan Kustaa Vaasan kuoltua tämä perimysjärjestys oli se, että vanhin poika saa kruunun, eli Eerikistä tuli kuningas. Ja tämä Erik oli tämmöinen aika epäluuloinen ja muutenkin ehkä jopa vainoharhainen kuningas sitten tämän oman valtansa suojelemisessa, ja varsinkin tämä Juhana sitten oli hänen silmätikkunaan sen suhteen, eli hän epäili, että Juhana yritti anastaa hänen kruununsa sitten, ja tähän liittyy varsinkin se, kun Juhana oli mennyt naimisiin tämmöisen puolalaisen prinsessan Katariina Jagellonikan kanssa, ja tämä Katariina oli sitten katoliseen uskoon kuuluva ja oli pelko tietysti, että kun Kustaa Vaasa oli siirtänyt Ruotsin protestanttiseen uskoon, niin nyt sitten tätä kautta niin katolisuus saattaisi palata takaisin Ruotsiin, ja sitä Erik sitten vastusti kovasti. Erik sitten rakastui tällaiseen tavalliseen alamaiseen Kaarina Maunun tyttäreen, ja se herätti sitten hovissa ja ylimystössä ja tietysti tavallisen kansankin keskuudessa aika paljon vastustusta, koska tähän aikaan niin ei ollut tapana, että otetaan vaimoksi niin kuin tavallista alamaista, vaan piti jotenkin ottaa sieltä samasta niin kuin yläluokasta kuuluva sitten vaimo, ja tämä sitten herätti siellä lisää sitten vastustusta sekä ylimystössä että tavallisesti alamaistenkin joukossa, että tätä Erik kirjoitti kasvavissa määrin sitten pitämään soveltumattomana kuninkaaksi. Mutta tämä epäluulo sitten tätä Juhanaa kohtaan johti siihen, että tämä Erik siis vangitsi Juhanan sitten vaimoineen sitten laittoi telkien taakse, mutta kapina sitten muhi jo tätä Eerikiä vastaan sitten tuolla ylimystön ja kansan keskuudessa, ja Erik sitten joutui lopulta luopumaan siitä kruunusta kuitenkin näin Juhanan hyväksi, eli Juhanasta tuli sitten itse asiassa Eerikin tilalle uusi Ruotsin kuningas, ja Erik puolestaan sitten joutui telkien taakse vangituksi. Tämä Erik sitten kuoli täällä vankeudessa. Todennäköisesti hänet myrkytettiin, eli tällä tavalla niin hänestä sitten hankkiuduttiin eroon. Ja Juhanalla oli tosiaan sitten tämä avioliitto tämän puolalaisen ylimystöön kuuluvan prinsessan Katariina Jagellonikan kanssa, ja heille sitten syntyi poika
jonka nimi oli Sigismund. Ja tosiaan sekä tämä Katariina että Sigismund oli sitten katoliseen uskoon kuuluvia, kun taas Juhana oli protestantti. Ja tähän maailman aikaan niin tällä oli merkittävä tosiaan vaikutus tällä, että mihin uskoon kuului. Ja se Eerikin pelko, että tätä kautta sitten, jos tämä Sigismund sitten saa Ruotsin kruunun, niin se voisi yrittää muuttaa Ruotsin takaisin myöskin katoliseksi maaksi. No, Juhana sitten kuoli ja näin sinne sitten kävi, että se kruunu siirtyi sinne Sigismundille, koska hän oli siinä perimysjärjestyksessä seuraava, eli sitten kuninkaan vanhin poika oli Sigismund. Ja hän sai tämän kruunun ja Sigismundista tuli sitten tosiaan sekä Ruotsin että Puolan kuningas. Hän oli 2 valtakunnan kuningas. Hän vietti kyllä suurimman osa ajasta Puolassa, mutta se sitten kasvatti näitä epäluuloja häntä kohtaan, että mitä hän sitten aikoo, koska hän ei ollut siellä Ruotsin puolella hirveästi vierailemassa. Ja ainoa näistä Kaarlen pojista, Kustaa Vaasan pojista sitten oli tämä Kaarle, joka ei ollut vielä oikeastaan ottanut osaa sitten tähän taisteluun, vaan oli pysynyt pikkusen syrjässä, mutta nyt sitten Kaarle näki tämän saman vaaran sitten tietysti ja ryhtyi toimiin, jotta hän voisi itse saada sitten Ruotsin kruunun itselleen tältä Sigismundilta. Ja tämä valtataistelu oikeastaan sitten huipentuu näiden kahden miehen välille sitten ja siellä käydään nuijasota ja muita taisteluita sitten vähän myöhemmin tämän Kaarlen joukkojen ja Sigismundin joukkojen välillä, mutta siitäpä kerrotaan sitten seuraavassa videossa. Tässä lähteet ja kuvalähteet. Kiitoksia paljon.